Ne saadaan vasta 6 aikaan illalla. Ja johtuu siitä, että meidän posti lähtee Helsingistä ja Turusta lentokoneella ja viedään sitten Maarianhaminan pääpostiin. Ja siellä se jaetaan vasta kuhunkin saaristokuntaan lähtevään alukseen. Ja Oovassa se on sitten täällä 6 aikaan illalla. Talvella saattaa joskus lipsahtaa vähän, enempikin riippuu vähän, miten tämä postitäti ehtii sitten ajelemaan. Te olette nyt Helsinkillä, olette sitten paljon selkäisiä helsinkiläisiä kaikki. Tai Espoosta, no mutta kuitenkin niin sieltä rannikkokaupungista. Sitten olette sitä ikään kuin siellä ja Marko Granberg asuu sitten täällä Oovassa. Mutta näilläkin on molemmilla kavereilla sitten yhdessä. Meillä on täällä 2 koulutettua kalaopasta, tai opasta, minä opastan niin kuin maantien päällä ja sitten Kai siellä veden päällä. Ja sitten tämä Marko, niin hän ajaa taksia ja viljelee vähän vihanneksia. Ja nyt tämä meidän pääsaari Brändö, mihin me olemme matkalla, niin se on aina ollut palvelupisteiden paikka ja niin se on vielä tänäkin päivänä. Ja tehän tulitte eilen tuolta Tuusholmasta. Tuusholma on tämmöinen merenkulkijoiden kylä. Ja no toki ympäri Ahvenanmaata kaikilta saarilta, niin pääsaarilta kuin täältä muiltakin saarilta, niin on kautta historiaa lähdetty merelle ja lähdetään vielä tänäkin päivänä. Mutta Tuusholmassa on vielä 2 perhettä, jotka omistaa 2 pientä alusta, jotka sitten Porin Mäntyluodosta vievät Joissuomessa luonnonvaraisina kasvakkaan. Ja ne ovat Vili Metsäsaarni, Luotsin Pihlaja ja Hasselpähkinä Pensas. Ja Villi ja Metsäsaarnihan ne lähinnä olette nyt jo nähneet siinä Kuteli Kylviivan tien vieressä. Ja tuolla kirkon edustalla voitte sitten nähdä Hasselpähkinä Pensaan ja tuota Luotsin Pihlajan. Niitä on tässä koko matkan varrella ollut, mutta niitä on vaikea erottaa, jos ei niitä tunnista sieltä. Ja niissä ei kaikissa ole, niin kuin Hasselpähkinä Pensaassa ei ole lehti vielä läheskään täysinäinen, eikä ole Pihlajakaan ihan kokonaan vielä. Nyt kun me täällä kuljetaan ja molemmin puolin Pengertietä on vettä tuolla, niin siellä on semmoinen ihan pieni lintu, millä on oranssivärinen suikka tuolla päässä ja se on mustakurkku uikku. Ja siinä jos kävelitte eilen siellä rannassa, niin huomasitte kyllä viivan edustalla, niin siellä on sillä pesiä. Ja se on todella semmoinen, kun meillähän on näitä merilintuja todella paljon täällä, niin se on semmoinen vähän huono arkkitehti siinä mielessä, että se tekee pesän semmoisen ihan tosi löysän ja kelluvan kökkön päälle. Voi nuo tekee nyt laitonta työtä nuo tuossa. Se on, juu, toi on sakon uhalla kiellettyä. Ne on noita Latvia Liettua valitettavasti, kun ei ymmärrä noita kieltotauluja, mitä tuolla on. Mä voisin kertoa teille nyt vähän tuosta Ahvenanmaan luonnonsuojelulaista. Ahvenanmaan luonnonsuojelun lakihan on melko kova. Niin kuin mä oon nyt jo kertonut teille. Niin poliisi. Niin, poliisi on täällä jo. Mä yritän huolehtia ajatellen kasvaa paljon jo sukupuuttoon kuolemassa olevia kasveja. Et sen tähden tuolla luonnossa ei pitäisi lähteä repimään ja taittamaan mitään, jos ei tosiaan ole lukenut biologiaa niin pitkälle, että tietää mikä se on. Joo, tuo lintu on ollut 2 päivää tuossa jo. Kukaan ei ole sitä heittänyt pois siitä. Ja sitten tuolla metsässä, niin meillähän on tosiaan, siellä on meidän eläimiä. Suurin eläin on hirvi, sitten meillä on valkohäntäpeuraa ja sitten on tätä pientä kaurista. Mä nyt tänään kun tulin, niin tuossa oli tämän Pengertien jälkeen, niin kauris juoksi ja oli toissa aamuna kanssa. Niitä on täällä, ne on lisääntynyt vähän täällä saaristossa. Niitä on Manner-Ahvenanmaalla ihan kiusaksi asti, ne syö kaikki kukat penkeistä siellä. Ne on semmosia, niille kelpaa kaikki, paitsi ei narsissi. Sitten siellä on supikoiria ja edelliskesänä niin meillä oli täällä karhu ja meillä oli talvehtimisolosuhteet semmoiset sopivat, niin ne on nyt onneksi hävinnyt pois. Tää kylä oli kauhuissaan, kun siellä on kantarellit kasvaitu pannu ykköselle, voi sinne sulamaan ja puukko kätteen ja käy hakemassa suoraan pannulle, saa pistää ne sielu sieni. Ja mä olen nyt 3 kertaa jo kerännyt siellä, ne kasvaa ihan ympyrässä siellä ja ruoho on aina vihreätä. Ystävät, kun mantereelta tulee, niin he kysyvät, jos mulla ufot laskeutuu tuonne pihalle, kun siellä on semmosia jälkiä. Joo, tuonne. Ja sitten tuolla luonnossa, kun liikkuu, niin siellä tuolla kallioilla te näette, että meillä on katajaa täällä paljon. Ja katajahan ei ole rauhoitettu
muuta kuin pylväskataja täällä Ahvenanmaalla. Mutta siellä kun kävelee, niin on hyvä olla aina kengät jalassa kesällä. Nimittäin meillä on käärmeitä ja meillä on tämä musta kyy, joka on sitten myrkyllisempi vielä kuin tuo tavallinen kyy. Et siellä kannattaa ne oikein rakastaa asua tuolla noiden matalien